jos toi arska kassee tästä kakkostyypistä pysyvästi. Eikö? Enemmän heittobreikkiharjoituksia ja vähemmän EV-kenttiä. Mä en varmaan, että kumpi on parempi. Saa semmosen tauon EV-kenttistä, mikä vaan välillä näin. Eikö totta? Break EV-kenttiä. Pistäkää nauti. Joo. Tähän on, mutta ei nauti. Mies 14. Nousin siinä. Mitä ei liike tästä? Harjoittelen nyt sitten! Mä harjoittelen. Häh, eikö se voi oikein? Vittu. No. Joku backrollat pitkät aika. Ei sehän kuoli sieltä, voi tyhjää. Vittu tuo vammasta! Thank you.
oo. Mitä on vielä lokataan tämän jälkeen, mutta sitä ei tehdä tarpeeksi aikaa. Ei mitään mikä se. Se oli vielä vihpuli. Taas mä breikkaisin mut. Tai onko se loukannut? Se meni ohi siitä Dan 2 jälkeen. Noi kyrkä tuli. Ei kun mä... Tarkoitan, että se toisa, mutta se... Tänne ei ole lyhyä, mutta... Ei vittu, se olikin herätä. No voi vittu! No, sillä se voi, tuli. Aina. Uppaa tänne suoliin. Yks yks. Kyllä. Mut on running 2, niin sitä on niin perän vaikea kunnolla. Se on just hyvä. Eihän se tuplahoppari osuis sinne, tai siis se sun kauhea megamukkula on. Ei. Ei mä oon. Tai siis kyllä se varmaan on pysyä, niin kun tietää mihin juoni. Mut kun puolet päihtyy, paitsi me rannu. Mitä täällä on setti jo? 2-2. Ei, 2-2? 1-1. Aa! Ei se edes. Ei se osunut. Ei se osunut. It did not hit. Kato, oli sama juttu näin. No se oli aika. Alas.
No fear. No fear. No siinä käy kuin riittää niitä hienoja kompeja. Ei syöty kuin... Pistänyt kokonaan neukkupalkki paskaan. Ai vittu se krusta. Ei just täällä paikka. Ei onneks mahdollista. Joo. Eikö se niin paljon paskaa siinä? Se kahdessa on sitten tyyppi. Se on tulee oikein. Voi vittu, se oli. Miten toi menee ohi tänään? Ihan perus kompo paino nappeja. Mä olin sinne ohi. Tuo meni levii sen päälle. Ei vittu! Panikki rakka. Ei, miksi ei oikein tuota ottaa mun lukke? No, ei se. Saatas nyt kuvattua, kun Andy häviää yhden sepi turkulaiselle.
rupee tullut dominatrix. Olis sun ostaa joku dominatrix kustannut. Niin on. Oho. Ja tossa on se mind game vai? Ei, se on siinä. Reversoni. Aa, joo. Uei! Älä kuule. Ei, kun se feilailee. Hyvä, hyvä. Tulee F3 ja F3 tilaa. F21 on aina stapler. Voittaa kaikki jatkotiot. Mitä se nyt sit sitä pakkii? Sillä ei oo mitään merkitystä. Voi! Vittu ei mitään. Lautsottava rakelili. Mix up time. Aika loppu. Kato vaan. Oliks siin kolme? Oli. Oli. Mä voisin palata Jyrkiin. Joo. Mä lähdin sydämään. Se oli kyllä aika lähellä jo. Mä jo toivoin. Niin paljon toivoin. You should know better than to bet against Andy. No ei ainakaan Andy levoi. Siitä seuraa vaan pahoja juttuja.